sitten tunnelmia ensi-illan jälkeen. Mitä te tykkäsitte? Oikein mä olin aika positiivisesti yllättynyt. Miten voi kaksi ihmistä saada niin kuitenkin hauska ja menevä jutska. Tosi hyvä. Saattaa joutua siitä, että naimisissa oikeasti. Tietää mistä puhuu. Niin. Valitettavan tuttua, joo. Apina ja kotka tässä olet. Tosi hauska esitys oli ainakin ja varmasti aika monelle perheelle tai pariskunnalle niin sellaisia lausahduksia, jotka voi varmasti tunnistaa niin kuin itsekin. Ei voinut ajatella sillä, että ne on ehkä näyttelemässä, vaan ihan kuin voisi olla ihan oikeaa elämää ja olisi niin kuin tosiaankin tirkistelyä. Mä luulen, että ensimmäisenäkin tulee se, että loistava käsikirjoitus ja kun yleisön reaktiota tuossa kuuntelin ja kattelin, niin siellä tulee niin jokaisella semmoista ruoskan sivallusta ja semmoista puukkoa vähän. Ja mitä enemmän niin katsoja hörähtää, niin sitä enemmän se varmasti upposi niin itteensä ja löysi itsensä noista hahmoista. Että se oli mun mielestä ehkä hienointa tuossa jutussa. Niin justi. Hyvältä kuulostaa. Mitäs sulla mietteitä? No toihan lähtee kotialbumilla, että näytetään ensin kotialbumia pitkään ja no sehän lupaa sitä, että tulee kans jotain henkilökohtaista ja itsestä tehtyä ja se on kiva, että tulee sit kanssa. Että sitten niin kuin kirjoittajat ja näyttelijät on siinä sit oikeasti kanssa itse kyllä. Mä en välttämättä niin näkisi sitä sille tirkistelynä, vaan mä se on ehkä just sitä peilausta, että me nimenomaan me jokainen löydetään noista hahmoista niitä itseämme valitettavasti ja kuitenkin hyvällä tavalla myös. Esitys meni tosi hyvin ja oli tietysti hauskaa se, että kansa otti ne vakavat kohdat oikein ja nauro niille kohdille, joita me oltiin ajateltu, että tässä parisuhteessa voisi naurattaa, niin esityshän oli 5 minuuttia pidempi kuin harjoituksissa, kun nauruja tuli niin hirveästi. Me ollaan tosi tyytyväisiä Anun kanssa, ihan hirvittävän tyytyväisiä, että onhan tämä tietynlainen hyppy kylmään veteen, kun näytelmä pohjautuu hirveän paljon meidän omiin kokemuksiin parisuhteesta ja siitä, että mitä me ollaan 14 avioliittovuoden aikana koettu ja sitten tietysti väritetty niitä ja ollaan kavereiden asioista kirjoitettu tähän vähän ja niitä väritetty ja tuotu niin kuin näyttämö niin kuin ilmaisun tasolle, niin ollaan siihen tyytyväisiä, että katsojat oivalsi sen parodian ja sitten myös sen faktan ja tässä on hirvittävän paljon asiaa parisuhteesta myös, että en mä tämän tyytyväisempi voisi olla. Huhhuh. Aika hyvä olo. Pitkä rupeama on ohi ja nyt se on valmis. Miten teillä on harjoitusaika mennyt tälleen niin kuin pariskunnalla? Yllättävän hyvin. Panu tuossa tunnusti, se piti pienen puheen, että hän hermostui 2 kertaa, minä en kertaakaan. Mä sain kiitosta siitä, että mä pysyn, mutta siellä sanotaan siellä näytelmässä, että mä oon sitä mieltä, että miehet ei kehity. Naiset kehittyy. Mä oon hirvittävän kiitollinen, että ihmiset tykkäs niin paljon ja että ne jutut aukes, mitä sinne on kirjoitettu ja siis siellä on paljon asioita, mitä en tiedä nouseeko ne, en tiedä koskettaako ne muita, en tiedä ymmärtääkö ja sitten se on jotenkin, kun se niin sanotusti on osunut ja uponnut, niin on kyllä hirvittävän kiitollinen ja hyvä olo niin kuin kirjailijanakin.